Epoxy Flow, kestävien pinnoitteiden toimittajasi. Tänään näytämme, kuinka korjataan reiät ja halkeamat betonilattiassa. Betonitasoite 2K on epoksipohjainen kaksikomponenttitasoite, joka on erityisesti kehitetty betonin halkeamien, reikien ja epätasaisuuksien korjaamiseen. Aloita jyrsimällä halkeamat kulmahiomakoneen kivilaikalla niin, että irtonainen betoni poistuu. Imuroi sen jälkeen halkeamat ja reijät. Sekoita pohja ja kovete ja levitä tasainen kerros betonitasotetta lastan avulla. Anna kovettua noin 2–4 tuntia. Tietyt projektit saattavat vaatia toistuvia käsittelyjä. Hio sen jälkeen pinta betonihiomakoneella tai hiekkapaperilla. Betonitasoite 2K sopii sekä lattia- että seinäpintojen korjaukseen. Se toimii erinomaisesti myös betonialtaiden paikkauksissa. Ota yhteyttä asiakaspalvelumme saadaksesi henkilökohtaista tukea. Asiantuntijamme auttavat sinua mielellään. Kiitos kun katsoit.